No moro Sillanpään lammastilalta. Joku joskus kysyy, että millaista on lampurin arki. Ja se on hyvin moninaista. Sitä on vaikea selittää sitten yhdessä lauseessa, koska välillä on niin sanotusti rutiinit vaan pyörii, joka on aika nopeeta ja välillä menee sitten koko päivä joissakin hommissa. Mä ajattelin ruveta sitten pitämään tämmöistä videopäiväkirjaa, jossa mä vähän avaan tätä lampurin arkea. Eilen meillä oli kerintäpäivä. Meillä meni ihan koko päivä siitä, että me aloitettiin, olisiko ollut siinä 9 maissa ja aamulla ja sitten me lopetettiin 7 maissa illalla. Ja siinä saatiin sitten kerittyä 24 lammasta. Ulkopuolinen keritsijä oli, että mä siinä toin lampaita aina kerittäväksi ja päästin pois niitä sitten ja keräsin villoja ja siinä sivussa hoidin sitten karitsointia, kun naapurikarsinsa karitsoidaan, eli meillä on karitsoinnikin päällä täällä näin. Ja se taas tahtoo sanoa sitä, että mä oon kiinni tässä hommassa nyt 24 tuntia vuorokaudessa. Mun pitää koko ajan katsoa, että näillä synnyttävillä uuhilla on kaikki hyvin ja tarvittaessa avustaa. Jos menee kaikki tosi hyvin, niin ei mun tarvi muuta kuin katsoa päälle ja ihastella niitä pieniä karitsoita, jotka syntyy. Nyt mä istun Lampolassa päivystämässä. Täällä on vähän näytän teille tuosta meidän mammakarsinaa. Eli täällä meillä on mammat, jotka osa on vielä odottaa karitsoimista ja osa on tuolla sitten karitsointikarsinoissa, eli ne on sitten saanut jo karitsansa. Siellä on tullut nyt sitten 3 mustaa jokaiselle, että hyvin tasasta nyt tällä hetkellä on tilanne. Mutta vielä on tässä sitten mammoja, joiden pitäisi synnyttää ja tuolla vähän lisää ja näin, niin tässä nyt sitten passissa ollaan. Tässä on muutama uuhi, jotka on sitten kuopinut ja muuta tämmöistä karitsointia enteilevää toimintaa tehnyt. Karitsointi on kauhean mukavaa aikaa. Noi on kivoja noi karitsat ja mikäs tässä. Mutta sitä se tosiaan tarkoittaa, että täältä tilalta ei poistuta paljonkaan, että ihan semmosia vähän kerkeä ehkä kaupassa uskaltaa käydä, riippuen tilanteesta. Ei voi myöskään niin kellolleen sopia yhtään mitään, koska nämä lampaat ei toimi kellon mukaan. Ja tilanteen mukaan mennään. Sen täällä ainakin oppii. Semmonen nyt oli eilinen päivä ja nyt tässä sitten tulevat ehkä pari viikkoa sitten passissa lampaiden kanssa. Siinä samalla mä voin sitten noita eilen kerittyjä villoja vähän setviä, eli hyviä ottaa erilleen huonoista ja sitten kortisia niistä korsia noita kerätä pois sitten, että on siistit viljat. Ei muuta kuin ensi kertaan.